Justi Musti Fils on YouTuben kuuluisin poppo, he ovat kovia ja he tekee hauskoi videoi mulku. Juon mun tölkkiä Justi filmien videoihin kuuluu. Et uskal, sotasankari, lanit biisi, ei pysty meil olanit, rantaleijonat, virtuaalipipeli. Vitsi haluisin nähdä ne oikees elämäs mut sit kyl pyytäisin allekirjoitusta sit koulukaverit ei enää. Hakais mua. Mul on Minecraftis jo sen näköneskini ja sanon ain, ei pysy meil olanit, ei pysy meil olanit. Biisin sanat. Moro, hei. Tölkki napsahtaa asterisk jotain muminaa en saa selvää 20 pitsep matsin on ihan upsei kaikki, pistä virta. Pääsitry liikku iteksee killer masaa tulia haen virettä mut hermot kireenä kutenevat alkaa. Pelik häris riidellä me juodaan es latitetaan koko yö mitkropitysdaa ja miljoonat fanit mennään kulos ei. Pysty meil olanit me janitetaan kokyö miljoona fanit ei pysty meil olanit mua ei kiinnostalanit. Tai sosiaalisuus on syrjäyttynyt mut runnes oo kehittynyt ei meil pärjää kaikki mut trolli kansa. Huutaa ne huijaa me nukutaan tänään meit hurraa jäätelömies syödään pizzaa ja hodari mennään syömään. Ei pysty meil olanit tervetuloa koittamaan tänään me pelataan CS ja voi jos oot runne nörttituu. Meidän lani, Justi pojat omistaa myös parkour-poikavidin sinne esittää parkouri hahaseo. Läppä menkää kattoo tonni. Juhani 10 vuotta.